Morjes ja tervetuloa jälleen kerran 4K-kuuhun. Elikkäs totta kai kaikki varmaan arvasi, että tämä oli pakko olla tulossa. Elikkäs mulla on tässä Indiana Jones The 4-Movie Collection 4K Ultra HD:nä. Elikkä elokuvasarja, joka ei varmastikaan kovin paljon esittelytä tarvitse, koska tämähän on se yksi ikonisimmista franchiseista varmaan 80-luvulta heti Star Warsin jälkeen ja näin poispäin. Vähän niin kuin Harrison Fordin läpimurto omalla urallaan oli ollut Han Solo sitä ennen. Ja no Spielberg oli varmasti tehnyt jo sen läpimurtonsa, mutta tämä viimeistään sementoi kyllä Spielbergin niin super mega hittien tekijäksi. Ja tosiaan niin tämähän on juontaa juurensa 30-40-luvun tämmöisestä sarjaelokuvista sitten, missä oli vähän samankaltaisia tyyppejä. Joku tyyppi, joka seikkaili milloin missäkin paikoissa ja jäi cliffhangeri ja semmonen. Tää oli George Lucasin idea ja siitä sitten pojat Spielbergin kanssa ja Philip Kaufmanin ja toi Lawrence Kasdan, joka oli tekemässä tätä kässäriä kanssa sitten, jalostivat siitä sitten idea. Ja täytyy kyllä sanoa, että harvinaisen onnistunut elokuva kyseessä on. Puhutaan tästä ensimmäisestä nyt vielä toistaiseksi, eli 81 vuoden Raiders of the Lost Ark. Ja tässähän Indiana Jones on tämmönen arkeologi, ja sitä esittää Harrison Fordi, ja hän lähtee sitten tämmöisen vauhdikkaan James Bond-tyylisen alkuseikkailun jälkeen sitten ensin tonne Tiibetiin joku semmonen paikka ja sieltä sitten käsin joutuu Lähi-Itään ja hänen tehtävänsä on löytää liiton arkki ennen kuin ilkeämieliset natsit sitten sen löytävät. Ja ehkä nyt ei tarvitse varmaan mennä tämän enempää tähän elokuvaan, koska aika tyhjentävästi puhuttiin tuossa hikisissä leffanörteissä sitten Rauli ja Karo ja Japen kanssa tästä silloin. Oliko se nyt sitten pari vuotta sitten? Niin tää on kyllä semmoista selvää pässinlihaa kyllä, että varmaan tiedätte mitä ajattelen tästä, mutta siis niille, jotka nyt eivät sitä pääse linkkiä tässä kuvan yläreunassa klikkaamaan, niin siis täytyy sanoa, että hyvin ikoninen elokuva mulle, hyvin nostalginen elokuva mulle, on siis nähnyt varmasti kymmeniä kertoja elämäni aikana. Tää on niitä ensimmäisiä elokuvia, mitä muistan nähneen, ja ihan varmasti sen takia yksi niistä elokuvista, mikä on sillain niin kuin käynnistänyt meikäläisen tämmöisen NS-videouran sitten kyllä. Ja voi olla, että en olisi tässä ehkä YouTubessa teille höpöttämässä elokuvista, jos ilman tätä elokuvaa, jos en olisi nähnyt sitä siihen kriittiseen ikään. Ikä oli varmaan just joku 5 vuotta, 6 vuotta, kun näin sen silloin ekaa kertaa Betamax-videonauhurilta 80-luvun puolessa välissä. Ai, kun oli kyllä gutaa, se oli harvinaista herkkua silloin ja näin. Nämä on näitä harvinaisia elokuvia, missä kaikki on osunut niin kuin kohdilleen, niin kuin tiedätkö, että kässäri, ohjaus, näyttelijä, kaikki musiikit, John Williams niin kuin ehkä parhaimmilla, paitsi Indiana Jones-teema, mutta myös tää ei Graalin, vaan toi liiton arkin se teema, se on jotenkin tosi salaperäinen ja uhkaava, mutta silti niin kaunis. Tää on vittu kaunis elokuva, helvetin hyvät erikoistehosteet, ILM:n erikoistehosteet, niin kun, siis mun on vaikea löytää tästä niin kun, yhtään mitään pahaa sanottavaa. Eli siis elokuvalla ilman muuta niin kun, 5 tähteä kyllä, Raiders of the Lost Ark, se on hyvä. Ennen kuin mennään itse tähän 4K, niin puhutaan sitten muistakin elokuvista, eli 85 vuonna sitten tuli tää jatko-osa, eli Indiana Jones and Temple of the Doom. Tässä vähän lähdettiin kummallisille urille, eli tässä unohdettiin niin kuin natsit ja kaikki tämmöiset, vaan mentiin Intiaan sitten, ja siellä on semmoinen Indiana Jones sitten sattumien kautta se niin kuin seikkailee Intian viidakassa ja löytää sitten Pankot Palace. You will go to Pankot Palace and you will get the stones of the jotain tämmöistä. Se on niin kuin Indyn tehtävä, eli että niin kuin Pankot Palacessa asuu kummallinen Maharaja, joka sitten on kidnappannut seudun kaikki lapset ja tämmöiset sankarakivet, mitkä nämä on, jossa on tämmöisiä huippusalaisia maagisia voimia. No, Indy menee sinne sitten ja siellähän sitten kanssa sitten seikkailu alkaa. Siellä on semmoinen massiivinen maanalainen kompleksi siellä. Kyllä tätä elokuvaa olette nähnyt. Monet sanoo, että tämä on teemaltaan synkempi, mutta en mä sano. Mun mielestä tämä ei ole teemaltaan synkempi. Okei, tässä on lapsityövoimaa ja niitä lapsia lyödään ruoskalla ja tällä, mutta niin kun, vittu, tässä on sitä huolimatta, tässä on tämä short round
se lapsiapuri tässä Indyllä. Ja sitten tässä on myös Willie Scott, eli tämä love interest, mikä sinne tulee sitten. Niin kuin, siis, ne tuo tämmöistä niin kuin komediaa tähän, ja siis tää on paikoin niin kuin, siis tosi rasittava. Siis niin kuin Willie Scott huutaa tosi paljon, samoin kuin Short Round, ja en mä tiedä siis niin kuin, siis miksi tää alkaa musiikkikohtaa? En mä tiedä. No, mutta kuitenkin, en mä sitä sano, että niin on paskaa elokuvaa, että siis siinä on todella vahvoja hetkiä, mutta vähän liikaa kyllä niitä semmosia niin kuin, semmoisia kokonaisuutta heikentäviä hetkiä kyllä. Tehosteet on taas hienoja, tosi vauhdikas, se tulee mieleen tää just kaivoskärryllä tehtävä takaa ja sitten tietysti Kalimaa, kun tää vittu äijä Kalimaa repii sydämen sieltä yhdeltä äijältä rinnasta, niin se oli just hyvä. Ja se oli se, mikä aiheutti sen, tai yksi niistä filmeistä, ei vittu tää tuli, mutta onko se 84 sittenkin, kun tää tuli, no vittu. Okei, vuosi sinne tänne, niin. Se aiheutti sitten, että niin PG:n ja R-ratingin välillä tehtiin USAssa uusi ikäraja PG-13 sitten Steven Spielbergin aloitteesta, niin 3 tähteä on mun mielestä sopiva arvosana tuomion temppelille. Sitten Indiana Jones and the Last Crusade vuodelta 1989 sitten. Kaikki samat tekijät palaa. Spielberg ohjaa, Harrison Ford näyttelee, mutta tässä on mukana myös itse vittu Indiana Jonesin äijä, eli James fucking Bond, eli sakelin Sean Connery juman kautta. Ai saatana pää räjähtää, ai. Tän muuten näin sitten myös ihan tuoreeltaan sitten elokuvateatterissa. Se oli mahtavaa. Meidän iskä puhui mut sinne sisään, niin se sanoi, että kyllä Ville tämän voi tulla kattelemaan. Ei ole ehkä ikää, mutta se on nähnyt ne muukin, niin kyllä se sen voi katsella. Ja oikeassa oli, menin katsomaan ja todellakin pidin siitä todella paljon. Se oli varmasti ehkä ylivoimaisesti paras elokuvakokemus, mitä olin siihen asti kyllä nähnyt. Tässä Indiana Jones sitten ottaa jälleen kerran uuden erän natseja vastaan, koska natsit ovat tällä kertaa etsimässä Graalin maljaa, joka kuuleman mukaan saa Hitleristä tehtyä kuolemattoman, ja siinähän nyt tämä ei käy meinaa. Se on mentävä hakeen se ennen kuin natsit sen löytävät, ja tämä seikkailu vie sitten Indiana Jonesin USAsta tuonne Venetsiaan ja sieltä sitten taas tonne johonkin sinne Lähi-Itään päin. Monet pitää tätä parhaimpana Indiana Jonesista. Mä en todellakaan ole samaa mieltä. Siis tää on hyvä, tää on tosi hyvä. Ja siis parasta tässä on mun mielestä nimenomaan Harrison Fordin ja Sean Conneryn kemia, kun niillä on semmoista just oikeanlaista sanailua. Se ei ole huutamista, se ei ole niinku typerää huumoria eikä tämmöistä kimittämistä, vaan se on just niinku, juuri niin hyvää, kun tämmöistä 2 aikuista miestä voi sitten keskenään sitten sanailla. Ja siinä on paljon, siis paitsi se on hauskaa, se on myös koskettavaa ja niin kuin asiapitoista. Oikein hyvin onnistunut. Juoni on ehkä vähän sellainen sekava justiin. Se mennään Venetsiaan ja sitten siinä mennään Berliinissäkin käymään. Hitleriltä ottaa siihen muistiinpanovihkoon nimmarit ja sitten ollaan siellä Lähi-idässä. Ja myös tämä Denholm Elliot eli Marcus on siinä seikkailussa messissä kyllä. Tässä on paljon semmosia, että okei, miten ne pääsi tonne, miten nämä, miksei ne tee niin ja miksei ne tee näin, mutta ei sitä varmaan kannata ihan niin vakavasti ottaa. Esimerkiksi, minkä takia kukaan ei, mä en usko sitä, että kukaan ei Venetsiassa ole siellä kirjaston kellarissa käynyt. Siis kukaanko ei muka tiedä kirjasto, joka on rakennettu veden päälle. Ne ei kukaan siellä joku satana italialainen vitu arkkitehtiäijä, niin se ei ole että hei oi saatana, täytyy muuten mennä varmaan tarkastamaan, että mitenköhän nämä kestää nämä rakenteet, että kaivetaan nyt vähän tonne. Kukaan ei ole semmoista varmaan ikinä tehnyt. Se nyt ei tää nyt ole mikään suuri valitus elokuvasta on, mutta kuitenkin ja se mistä varmaan Hikisessäkin mainittiin, että miksi siinä on kyltti, missä on toisessa on Berliini ja toisessa lukee toi Venetsia, että kai siinä välissä on muitakin oleellisia, kaupunkeja, eikä se yksi tie varmaan mene pelkästään Venetsiaan. No, toi on ihan pieni. Oikein hyvä, mutta kyllä mun mielestä siis Indy ykkösessä siinä on paljon parempia, ikimuistettavampia kohtauksia paljon enemmän, vaikka ei tossakaan tosiaan vauhtia puutu eikä vaarallisia tilanteita, mutta siitä huolimatta niin kyllä tää tosiaan on. Indy 1 vie voiton, mutta tälle annetaan 4 solidia tähteä kyllä. On se sen verta kuitenkin mukaansa tempaava ja nostalginen ja ei sitä todellakaan vituta katsella, se on semmoinen.
Sitten sama ei kyllä voi sanoa 2008 vuoden Indiana Jones installaatiosta, eli toihan piti olla tosiaan Last Crusade, se piti olla ihan viimeinen, sen takia siinä on se auringonlaskukuva siinä lopussa. Mutta sitten oli kuuleman mukaan Harrison Ford sanoi, että ei vitsi, multa koko ajan kysellään saakeli lisää Indiaa, koska sä teet vittu lisää Indiaa, niin sitten oli George Lucaskin innostunut, että vittu, me tehdään lisää Indiaa, tällä tehdään lisää Indiaa, niin lopulta sitten pitkän niin kun, peitsen väännön jälkeen, niin 2008 sitten nämä herrasmiehet alkoivat toden teholla tekemään elokuvaa ja lopulta sitten alkoivat kuvaamaan. Ja sitten tuli tämmönen elokuva kuin Kristallikallon valtakunta, eli tässä viimeisessä, tai toistaiseksi viimeisellä kuuleman nyt mukaan on tulossa 5. osa sitten, mutta tässä 4. osassa sitten tämä Indy sitten sekaantuu neuvostoliittolaisiin sotilaisiin ja ne on tämmöisen kristallikallon perässä, jolla on tämmöisiä telepaattisia voimia, että sillä kuulemma pystytään hallitsemaan niin sitten ihmisten mieliä ja pystytään syöttämään ihmisten päähän ajatuksia, joita ne ei välttämättä muuten olisi keksinyt ja jene. Ja tämä seikkailu sitten vie hänet tämän Matt Williamsin kanssa, eli sitä Shia LaBeouf. Mä en tiedä miten se äänetään, mutta Shia LaBeouf esittämän kovanaaman greaser 50-luvun tämmönen vähän niin kuin Marlon Brando viimeinen kapinalle, whatever. Sen näköinen Brätkä Dude ja he lähtevät yhdessä seikkailemaan sitten sinne viidakoihin sitten ja siellä sitten nämä neuvostoliittolaiset ovat heidän perässään ja joo. Sitten lopulta sitten päästään sitten tänne Kristallikallon valtakuntaan, eli tämmöinen valtavan suuri Inka-kaupunki sitten keskellä viidakkoa, missä sitten paljastui, että siellä todellakin on ufoja sitten, että joo. Joo, siis vittu, no aivan perseestä, mutta niin kuin sanotaan nyt, me ollaan puhuttu tästäkin jo aikaisemmin, tehtiin Raulin kanssa leffakorjaamokin tästä. Mutta sanotaan, että mä yritän nyt puhua jotain positiivista tähän, niin kuin aina kaikki haukkuu tätä. Siis sanotaan, että ensimmäinen puoli tuntia on oikeastaan aika jees. Se nyt vituttaa ihan vitusti. Siis siinä heti alussa, ihan ensimmäinen kuva, niin kuin how you fuck up. Miksi se tulee semmonen, tiedätkö sä, joku vittu myyrä tulee sitä Paramount-logon, kun se feidaantuu kukkulaan. Se on joku sorakasa, mistä joku myyrä tulee. CGI. Se on niin selvä CGI-efekti. Ja minkä takia niitä myyriä siinä alkukohtauksessa, niin kun, miksi niitä näkyy niin paljon? Niin kun, oli se siis nämä tekijät, niin oliko ne silleen, että ui vittu, tää on hot shit, vittu me myydään meidän tämmöisiä Indiana Jones näitä myyränukkeja sitten, että kaikki haluaa. Ja ne on niin selvästi tehty CGI. Mutta sanotaan puoli tuntia, se on oikeastaan tämä pieni yksityiskohta lukuun ottamatta. Ihan rullaava elokuva, ei nyt todellakaan mitenkään niin kauhean hyvä kuin edeltäjänsä. Mutta kuitenkin, mutta sitten kun tässä menee tämä seikkailu sinne peruviidakoihin, niin musta vähän tuntuu, että siis käsinkirjoittajat ei keksi yhtään mitään. Ja kellään hahmoista ei oikein ole mitään tekemistä. Ja se on täysin turhanpäiväistä koko juttu. Ja sitten tämä jatkuvasti huononee. Sitten päästään näihin isoihin action set pieceseihin. Ja siis, voi vittu, Shia LaBeouf, niin se yhdessä kohtauksessa se hyppii sieltä viidakon puista toisiin. Ja ainoa vaan, miksi se on pistetty vielä Tarzan huutoosi. Ja sitä seuraa 10 tämmöiset CGI-apinat. Hei, siis nämä on niin selvä, siis nämä on huonon näköisiä vittu. Eikö se Spielberg voi sanoa, että vittu, hei, leikataan tää pois. Nämä on vittu paskan näköisiä. Vittu, otetaan nämä tää on kuitenkin post-processissa, niin kaikki nämä pois vittu. Tää ei vittu mä en jaksa katsella näitä satana. Ja sitten mä en vittu hetkeäkään usko satana, että siellä on semmonen autokolonna, mikä ajaa 1100 keskellä viidakkoa. Että ainoa siinä edessä on vaan semmonen, tiedätkö mitä? Valtava semmonen ruohonleikkuri, tiedätkö ruohonleikkuri, semmonen saha-auto, mikä sahaa sitä mukaan puita poikki. Niin. Mitä jos tulee kivi? Mikä sitten tulee vaikka puro tai harvoin vittu viidakko, harvoin se on ihan tasasta autiomaalta. Jos se tulee pieni kukkula tai joku sellainen kallionpalanen tai pieni rotko tällä, mitä sitten tapahtuu? Ja sitten vielä se, että
Nyt mä alan raivoa. Tää nyt ei ehkä arvostelun tää niinku 4K-asioihin liity mitenkään, mutta niinku sanonpa vielä sen, että niinku, miksi siinä niinku sitten, kun tulee se niinku miakkailukohtaus, niin nämä kaksi autoa ajaa siellä keskellä viidakkoa rinnakkain ja ne miakkailee siinä. Siis hei, kadonneen aarteen metsästäjissä ja ristiretkessäkin, niinku, vaikka siinä muutama niinku näkyy sellainen, että se on tehty niinku blue screenille, niin kato, kun silloin ei oikein voitu tehdä niinku studiossa kaikkea. Niinku, niitä oli pakko tehdä näitä juttuja oikeasti. Ja kato, kun sä et voi tehdä tämmöistä oikeasti. Siis, että niinku äijät miakkailee tällainen, niinku, mies ja nainen miakkailee niinku vasten toistensa jeeppejä, koska niinku, se ei näytä oikealta. Mä en hetkeäkään usko, että tällaista tilannetta voisi tapahtua. Vittu, sä ehkä voisit kerran lyödä miakalla ja sit tulisi joku töyssy ja toista täysin niinku, tiedätkö, off-palaan se toisesta. Ja älkää... Ja nämä CGI-muurahaiset vielä kruunaa oikein sen kokoisen. Ja siis CGI-muurahaiset, ne menee sen äijän suusta sisään. Ja, siis niinku tää on, aina joka indissä on se yksi gross out-kohtaus. Ridersissa on käärmeet siellä ikuisten sielujen kaivossa, siis ei ikuisten. Temple of Doomissa on selkeästi se ötökkäansa, mikä on täynnä näitä ötököitä. Last Crusadeissa on se, kun ne menee sinne katakombiin ja se on täynnä rottia. Crystal Skullissa on ilmeisesti sitten nämä niinku CGI-muurahaiset, mitkä menee sen yhden äijän suusta sisään. Voi vittu. Siis se on niin paskan näköinen vittu. Siis se näyttää joltain sanan PlayStationin peliltä. Tääkö on nyt se vittu tekniikan niinku huipentuma vittu. Tähän me päästiin saatana. Juman kautta vittu 30 vuotta, vähän vajaa 30 vuotta niin kuin elokuvateknistä kehitystä, niin siihen on päästy sitten niin kuin jo. No, ja silloin vittu, niin kuin se viimeinen kohta, siis tää tulee se avaruusolio, niin kaikki tän on nähnyt, ei varmaan kukaan spoilannut, niin siis se on niin tyhmän näköinen, se oikein tulee siihen kameraan, kattoo niin kuin siis, että hei katsokaa, minä olen CGI. Joo, hienosti tehty, tosi hienosti tehty. Niin kuin, ja olisiko se voinut niin kuin siinä kässärissä vähän jotenkin hienovaraisemmin ilmaista? Tarviiko se niin kuin vääntää niin vitusti rautalangasta se, että niin kuin, mitä siinä tapahtuu lopussa? En mä tiedä. No, kuitenkin, on se nyt kuitenkin semmonen elokuva, että siis kyllä se nyt kattoo sinänsä, varsinkin jos oli tuollainen krapula kännispäissään, niin kuin mä kattelin nää. Mä annan nyt Crystal Skullille, annetaan nyt armosta 2 tähteä, että siinä on todella paljon heikkouksia, mutta joo, en mä tiedä, sekin on varmaan ehkä 1,5, joo, no niin. Mutta vihdosta viimein me ollaan sitten tässä, mistä tämä video oikeasti kertoo. Eli 4K Ultra HD-arvostelu. Ensinnäkin mulla on tässä tämä boksi, mikä tuli 4K Ultra HD, ja sitten mulla on vielä tämä vanha klassikko-boksi vertailun vuoksi tässä. Ja aletaanpa tästä sitten heti perkaamaan. Tosi tämmöistä köykästä pahvia oleva tämmönen säilytyslaatikko, missä on tämmönen J-cardi tässä taustalla. Ja sitten meillä on täysin uudet nämä Steelbook-designit, ja tää sai tosi paljon flagia silloin, kun tää julkaistiin, että kun tää on niin paska tää taidetyyli. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon täysin samaa mieltä. Ei ole kauhean hyvät ihan oikeesti. Ja sittenhän vuotta myöhemmin Paramount on sitten korjannut tämän ongelmansa ja tehnyt näistä standalone-julkaisut sitten niin kuin Steelbookit, missä on se alkuperäinen kansitaide. Juuri näin teidän pitäisi tehdä. Niin kuin, ei teidän vittu tarvi keksiä pyörää uudestaan. Ei tarvi. Ei kukaan ei semmoista halua, ei oleta. Koska näissä vielä on tosi siistit ne alkuperäiset kansitaiteet kyllä. Esimerkiksi tässä. Täällä on niin kuin sisäkanteen pistetty. Mun mielestä tosi siisti tää. No on nämä ainakin niin kuin, siis yhtenäiset nämä kannet kyllä. Että siinä mielessä ihan jees. Puhutaan sitten itse levyistä, eli nämä kaikki levyt näyttää samalta, eli ei ole etikettiä, ei ole mitään, on vaan yksivärinen tommonen painatus siinä. Vähän erikoista, sillä tässä niissä on niinku värilliset nämä levyt, mutta en mä tiedä, jostain syystä kun ne on päivitetty sitten uuteen formaattiin, niin joku sanoo, että joo, mutta ei me haluta niinku värikkäitä levyjä, että niinku, pistäkää vaan yhdellä värillä. Se tulee sehän halvan oloset näistä.
Mutta se nyt ei ole varmaankaan oleellista, vaan oleellista on se itse sisältö. Eli varmaan te nyt haluatte kuulla, miltä nämä näyttää. Siis isoin plussa, siis nämä näyttää aivan törkien hyvältä. Se nyt ei liene varmaan mikään yllätys, että mä sanon, että nämä ei ole ikinä näyttänyt kotivideoformaatissa paremmalta. Ja siis olisi vähän outoa, jos olisi video, missä mä sanoisin niin, että joo, itse asiassa DVD näytti kyllä paremmalta. Ei vitussa kyllä näyttänyt. Ja varsinkin Kadonneen aarteen metsästäessä. Mä en ole sitä ikinä nähnyt elokuvissa. Mä oon nähnyt sen kymmeniä kertoja videolta, televisiosta, DVDltä ja niin Blu-ray-boksilta ja nyt sitten nähnyt näiltä 4K Ultra HD:lta. Ja siis tosiaan niin kummassakin on, tai siis kaikissa näistä on HDR10 ja Dolby Vision, että ne löytyy, eli viimeisimmät standardin mukaiset masteronit löytyy. Ja Kadonneen aarteen metsästäjistä on ilmeisesti niin uusista 4K-mastereista tehty nämä restauroitu niin ihan alusta asti sitten vissiin noista niin archival-materiaalista. Se on kuuleman mukaan Spielbergin hyväksymä tämä värimäärittely, Dolby Vision, jien poispäin. Varmaankin sama pätee näihin kaikkiin muihinkin. Mä olettaisin, että ne on tehty samasta sapluunasta kyllä. Itse asiassa justiin katselin hieman muistin virkistämiseksi ennen kuin aloin nauhoittaa tätä arvostelua, niin katselin tästä alun tästä justiin tästä Kadonneen aarteen metsästä ja vertasin sitä tähän edelliseen Blu-rayhin. Sehän on aika haastava kyllä se alkukohtaus tällainen niin kuin HDR Dolby Vision suhteen, koska siinä on paljon kirkkaita kohtia ja paljon hämäriä kohtia, koska viidakossa kuvaaminen on aina vähän vaikeaa. Plus, että siinä mennään vielä siihen luolaan, missä on tosi paljon tämmöisiä kirkkaita kohtauksia ja kirkkaita esineitä. Esimerkiksi muistat se, mikä on se saakelin se idoli siellä luolassa, kun se menee tällainen ja pistää sen hiekkapussin siihen ja se menikin vituiksi se lasku, niin sitten se laskeutuu, niin se on siinä se kultainen esine. Niin siis tässä on niin juuri varmaankin, niin varmaan jos jossain opetetaan näitä tämmöisiä Dolby Vision masterointia, niin toi varmaan on erinomainen harjoituskappale kyllä semmoisiin juttuihin kyllä. Siinä on kaikkea. Saman jutun katoin tuosta vanhasta Blu-raysta ja siis niin siinä täytyy todeta, että kuva on paljon valosampi tossa. Ylipäänsä niin siis se on kaikki niin tasaisen näköistä, siis tosi flatin näköistä tällä. Mutta sitten tää on ihan eri maata tosiaan tää 4K Ultra HD, siis se on aivan mahtava näköinen. Pimeät kohdat on todella pimeitä ja siis niin ne näkyy just niin kuin pitääkin semmonen siluettina nämä hahmot niin kuin pitääkin. Ja siinä tulee se patsas, missä tulee tää lepakoita suusta, niin se on lähes pimennossa tässä. Tossa se näkyy aika selvästi, mutta se tekee sitä. Siis siinä niin näkee, että siellä pimennossa on paljon yksityiskohtia, mutta siis niin Blu-ray ei pysty ton tapaiseen niin kuvan niin nimenomaan kontrastitoistoon. Ja tää näyttää ihan, mä veikkaan, että se on, jos se näkisi elokuvateatteriprintiltä, sekään ei varmaan näyttäisi niin hyvältä. Minä olen Dolby Visionin ystävä kyllä ja näin, no jos se on tehty oikein kyllä, tai HDR-käsittely, jos se on tehty oikein. Lisäksi mä olin huomaaminaan tässä vanhammassa versiossa, kun mä sen katoin tossa, että onkohan tää vähän semmonen vähän niinku ruskehtava, niinku vähän semmonen uudenlainen värimäärittely siinä. Ja mä katoin noita muita arvosteluita kun tähän pohjille, niin sanottiin, että siis tää on se uusi 4K-masterointi, ja tää on niinku sitä haettu, että tää on ollut tosi uskollinen, niinku miten se on alun perin näyttänyt elokuvateatterissa. Ei mitään uusia värimäärittelyä tai mikään sellaista. Mikähän siinä oli, aina, siis tähän aikaan kun Blu-ray oli uusi tai kohtalaisen tuoreessa, semmoinen ensimmäinen 5 vuotta, niin siinä ne aina, että joo hei, me määritellään vähän uudestaan, ruuvataan vähän näitä värejä uudestaan. No on sitä vieläkin, mutta niin kuin, musta vähän tuntuu, että silloin tehtiin sitä tosi paljon. Kaikki Matrixit ja nämä yhdenmukaistettiin siihen vihreä väriin ja nyt ne on taas palautettu teatterin väriin. Ja, no, nämä on vähän keissikohtaisia kyllä. Eikä siitä. Mutta siis pointti on tässä, eli tässä alkukohtaisessa vielä kun se menee sen luolaan ja siellä se idoli, niin se näyttää ihan sika hyvä. Se on äärimmäisen yksityiskohtainen se idoli siinä ja se kaikki se kultainen hohkaus siinä, niin se näyttää niin kuin, se tosiaan tulee esiin sieltä kuvasta ihan eri tavalla kuin tässä flatissa vanhassa HD
masterissa sitten. Niin kuin top notch. Niin kuin siis, jos Paramountin pojat ei osannut hyvin paketoida tätä pakkausta, eikä tehdä ekstroja niistä kohta myöhemmin, niin se täytyy sanoa, että se, joka on tehnyt tähän ainakin Ridersien värimäärittely, niin se on ollut aivan wizard tässä aiheessa. No siis Tuomion temppeli, katselin sen, ja siis sekin on tosi haastava värien puolesta. Siinä on paljon siellä pimeissä tunneleissa, ja siinä on paljon sitä hehkuvaa laavaa. Ja varsinkin tää Kalimaa-juttu, mikä näyttää, tää on muuten aina näyttää tosi ihanalta VHS-videolla tää, siis tää tämmönen punainen oranssi hohkaus, te tiedätte, kun on vähän kulunut vielä, niin siis se alkaa sellainen välkkyyn, se on tosi törkeästi. Mutta siis tässä ei todellakaan ole mitään valittamista näistä jutuista, meinaan siis värin toisto on aivan ilmiömäinen. Ja siis filmiraetta on just sen verran mitä pitää. Se näyttää just siltä, millä se pitää, koska nämä on filmillä kuvattu. Että siis ei todellakaan mitään Ghostbusters. Ghostbusters on helvetin rakeisia filmejä. Tosi fine grain, tosi fine looking, täytyy sanoa kyllä. Ja ne sankarakivet, niin niistä tulee vähän samanlainen efekti kuin tuossa tässä Ridersin alun siinä. Tai no miksei myös niin kuin Liiton arkissa. Sekin hohkaa semmoista kullan kajoa siinä ympärille, mutta ne sankarakivet tekee samanlainen. No tässä on muutamia visuaalisia efektejä kyllä, mitkä vähän näytti silleen. Mä en tiedä, varmaan Blu-rayllakin sama ilmiö alkaa olemaan, mutta siis se just esimerkiksi kaivoskaahailu-juttu, niin kyllä se selvästi näkee, että ne on pienoismalleja. Mutta se nyt ei ole tietysti, siis se on tarkkuuden vika sitten. Kuvaan on tullut vielä lisää tarkkuutta ja sä huomaat siitä semmosia asioita, että ne on. Kyllä tää on tehty siellä ILM pienoismalli virityksessä sitten kyllä. Ja erityisesti toi kohtaus, missä syödään apinan aivoja, niin sekin saa pientä pikanttia lisämakua sitten myös näistä terävyyden lisäyksestä. Oikein hyvä masteri kyllä. Last Crusade, niin tästähän mä just mainittiin, että täällä alkaa olemaan sitä aikaa, että tässä alkoi olemaan jo tämmöisiä visuaalisia efektejä. Ne ei kyllä kauhean hyvältä näytä, mutta ne ei ole kyllä kauhean hyvältä näyttänyt kyllä Blu-raylläkään. Siis, että sen niin huomaa, että kun on studiossa kuvattu. Esimerkiksi se, kun muistatte, kun se natsi puristelee nyrkkiä ja se ilmalaiva lähtee, niin okei, tää on blue screen. Sitten se, kun se hävittäjälentäjä tulee siihen niin kuin, kameraa kohti, niin joo, se on selvä visuaalinen efekti. Tai se äijä, sama natsi, niin tippuu tankissa kohti kameraa, niin selvä visuaalinen efekti. Mä en tiedä, onko se tarkoitus ollut hakea tämmöistä vähän niin kuin tämmöistä sarjakuvamaista meininkiä, vai onko Spielberg sitten innostunut tekemään, ainakin tuossa dokkareilla se mainitsi, että hänen mielestään on parhaita leffoja just nää, kun kaikki on tehty aidosti eikä tietokoneella yhdistetty, mutta niin onko se halunnut korostaa sitten tämmöistä sarjakuvamaisuutta tämmöisillä visuaalisilla gägeillä sitä. Mutta ei se mitään, siis tää näyttää kans todella hyvältä, siis niin kuin ne kohtaukset, mitkä ei ole visuaalisia tehosteita, niin on todella hyviä. Ja tämäkin on ehkä tämmöinen haastava filmi, vaikka tässä ei olla niin pimeässä paljon tässä, mutta siis siinä ollaan niin kuin eri olosuhteissa. Siinä ollaan myrskyissä ja ollaan tyrskyissä ja ollaan aavikolla ja ollaan niin siellä linnassa ja on tulipalo, on savua ja kaikkea. Kaikki toimii. On todella hyvän näköinen kuva ja oikein hyvän näköinen 4K-masterointi kyllä. Pois lukien nämä visuaaliset efektit. Eikä nekään nyt paskoja, eikä niitä varmaan saa sen paremmaksi, mutta niinku, ymmärrätte varmaan pointin. Voisikohan niitä saada muuten paremmaksi, jos niinku ottaisi sen restauraatio, ottaisi niinku ihan kameran negatiivista ne alkuperäiset kohtaukset ja sitten tekisi uudestaan, mutta siis se alkaisi olla jo niin perustavanlaatuista filmin muuntelua, että niinku se ei varmaan Spielberg tykkäisi semmoista tehdä. Sehän sanoi ET:n ekstroissa, että hän oli hetken aikaa siinä huumassa, että CG:llä voidaan muuttaa vanhoja elokuvia, mutta siihen tulikin sen DVD:llä oli se 2001 vuoden ET-restauraatio, vaikka 2002, mitä se nyt olikaan, ja se tuli DVD:lle, ja sitten jostain syystä Blu-raylle, että siinä oli vaan enää pelkkä teatteriversio, tuossa Extrailla sanoi, että juu, ei näitä ei muunneta, kerrankin näinpä, herranjestas, niin se on mahtava voitto yhteiskunnalle. Sitten hei, tää 4. filmi, niin tässähän oli, totta kai tää on ihan eri aikakauden elokuva. Tässä on melkein 20 vuotta väliä näiden kahden välillä. Ja sen huomaa, että tässä on digitaaliset efektit on niin, parantunut, mutta siis digitaalisia efektejä on. Eli olikohan tässä se CGI, se kun se äijä vanhenee. Se on jotenkin tietokoneavusteisesti kuulemma tehty, mutta jos mä en nyt oikein muista.
Mutta siis tässähän, niin kuin mä sanoin, tähän vitusti CG:tä. Ja se on hyvin tämmönen tympeen niin nykyaikainen elokuva. Ja siis mä en vittu ikinä oikein tajunnut, me tätä kritisoitiin siinä meidän aikaisemmissa Hikiset leffanördit video, vai onko se Rauli leffa korjaamassa, mutta kun sitä mä en niin tajunnut, miksi se pitää valasta ne hahmot sillä lailla, että niillä on tosi voimakas semmonen hiusvalo. Se niinku, vähän niinku kaikki hahmot niinku sillain kiiltää. Siis se näyttää niin selvästi, että se on studiokamaa, mutta kai se voi olla joku semmonen, niin kuin, halutaan korostaa niin kuin sarjakuvamaisuutta, halutaan korostaa tämmöistä fantastisuutta tai jotain semmoista. Voiko se olla se, mutta siis mä en ymmärrä se, niin kuin, siis niin kuin, mitä niin kuin vanhemmaksi tässä sarjassa menee, niin sen paremmalle ne näyttää. Niin kuin ihan oikeesti. Niin kuin, mutta overall, helvetin hyvän näköisiä kuvia kyllä ja siis niin kuin ilo katsella ja varsinkin nämä alkupää-elokuvat, nostalgiset elokuvat, niin et varmasti ole parempana nähnyt niitä, vaikka olisit elokuvissa nähnyt, vaikka olisit nähnyt ne ensi iltana, mutta siitä on jo niin kauan aikaa, että ehkä nyt pystyt näkemään nämä sitten niin kuin, no, en sano nyt sitten välttämättä ehkä suoraan niin, ehkä parempina, mutta kuitenkin ainakin eri tavalla tosi hyvinä, jos sanotaan näin. Hei, kaikissa näissä on Dolby Atmos ääni. Sitä mulla tietystikään ei oo, mä en pysty sitä arvioimaan, koska mulla Dolby Atmos laitetta ei oo. Mutta sen verran lueskelin tosta internet-arvosteluista, että on onnistuneita ääniraitoja, että on oikeilla maulla tehty siis semmoinen pieniä niin kuin tasoääniä, niin kuin, tiedätkö, maasta kuuluu ja ylhäältä kuuluu eri juttuja. Siis tosi hyvä, siis mulla 7.1 ääniraidalla kuuntelin, niin siis todella hyvin ajaa asiansa. Eikä, siis ei näissä ikinä ollut, kyllä mun mielestä ihan DV:ltä lähtien, niin ei ole ollut mikään todellakaan huono ääniraita missään näistä versioista. Että kyllä mä luulen, että no mä en tiedä, onko Spielbergillä joku hovi tämmönen ääni miksaamo näin, mutta niin, kyllä nämä tyypit, jotka näistä masteroinnista vastaa, niin kyllä tietää, miten homma tehdään. Ja vaikka niin kuin esimerkiksi Riders, niin se on tosi tämmönen etukaijatin vahvuinen elokuva, niin sieltä kuulee kuitenkin sieltä esimerkiksi jopa mun 7.1 laista, varsinkin siellä kun ne aaveet tulee siellä lopussa, niin ne menee hienosti siellä niinku taustalla. Mutta ei mun mielestä sillä ole mitenkään niinku silmiin pistävästi tai korviin pistävästi kuitenkaan. Mutta kuuleman mukaan myös Atmos kuulostaa sitten todella hyvältä. Se, mikä nyt tietysti ehkä tällainen perfektionistinen olisi kiva, jos näissä alkuperäiset äänimiksaukset. Eli näissä on vissiin stereoäänet näissä kahdessa ensimmäisessä ja tässä on varmaan, olisiko sinne Dolby Surround sitten. Ja no tietysti tässä on varmaan moderni sound-miksaus tässä viimeisessä, mutta olisi ihan kiva kuriositeetti, jos ne alkuperäiset stereoraidat, sillä niin kuin digitaalisesti siivottu kaikesta kohinasta ja sillä niin olisi siinä tallessa, mutta joissain on, joissain ei, mutta siis todella hyvä soundtrack kyllä kaikissa. En huomannut siinä kyllä mitään valittamista kyllä. Sitten vielä extrat lopussa, että niistä nyt ei ole paljon sanottavaa, eli joka näistä levyistä on trailerit mukana, muutama eri traileriversio. Mitään kommenttiraitaa ei taida olla missään näistä filmeissä. Spielberg on, mä en tiedä onko se joku sanonut, että hänen filmeissä ei saa olla kommenttiraitaa, mutta se on ainakin, siis mä en tiedä, se ei ole varmaan ikinä tehnyt kommenttiraitaa. Ja siis ihan ymmärrettävää kyllä, että niin kun, filmintekijä ei välttämättä halua, että se filmiä katsellaan sillä lailla, että kuunnellaan jotain muuta. Mutta ei ole kommenttiraitaa, näissä ei mitään ekstraa, paitsi sitten on viimeisellä tässä levyllä on tämä bonus features, ja tää on itse asiassa ihan täsmälleen sama levy, mikä löytyy tästä edellisestä Indiana Jones boxista, tää bonus features-levy, niin se on sellaisenaan portattu tähän kyllä, ja on muuten ihan sikana siistimpi tää Blu-ray-boksi kuin tää. Mitä vitun pahvia? Tää on suoraan jostain satana, ihan niinku pornokirja tai joku semmonen. Semmoista niinku halpaa pokkarimuovia toi. Mutta joo, extrat on täsmälleen samat kuin näissä. Ja tästäkin muuten puuttuu extroja, siis se ensimmäinen DVD-julkaisu. Jos sulla on se tallessa niin, ja oot extrojen ystävä, niin sitä ei varmaan kannata hukata, koska siinähän on enemmän extroja. Esimerkiksi siinä puuttuu about kaikki nämä
päiväkirja-ekstrat, mitä oli tästä Kristallikallon valtakunnasta, mitä niin kuin tuli netissä, millä haettiin vähän sitä teaseria ja tämmöistä, vähän TV-puffia ja tämmöistä. Ja sitten kaikissa on kuvakallerit, niitä ei ollenkaan tässä, paitsi että DVDllä on ja tämmöistä. Mutta se mitä tässä nyt on, niin on tässä extra-levyllä on oikein hieno dokumentti, siis On Location kadonneen aarteen metsästäjistä, mikä on jaettu 2 eri osaa. Hyvin informatiivinen, koostuu lähinnä siis näistä, tai siis niistä se koostuu, että siellä, mitä siellä kuvauspaikalla on kuvattu. Sitten lisäksi kaikista näistä filmeistä on making of kooste, jokaisesta omansa. Eli siinä on niin kun, tekijät selittää tällä, mitä oli mielessä silloin, kun alkoi suunnittelemaan ja mitä vaikeuksia se oli, missä se kuvattiin ja tällä. Just mun mielestä parhaimman tyylisiä dokumentteja, kun mitä näin, niin pitää hyvässä extra-setissä ollakin. Ja on siis niin kuin katson, joka kerta kun nämä tulee katsottua, niin pitää aina katsoa nämä extra. Oikein viihdyttävä. Sitten lisäksi on tämmönen Featurette-galleria. Tässä on paljon niin kun eri elokuvista on sitten näitä tämmöisiä eri asioista. Esimerkiksi Music of Indiana Jones, Face Melt of Indiana Jones. Siinä tuli oikein oma minidokkari siitä, kun tämän Tothin pää sulaa sitten siinä. Kaikki muistaa kadonneen aarteen metsästä ja lopusta, kun se tapahtuu. Ja mä en muista montako niitä oli, mutta kyllä niitä on. Yhteensä 7 tuntia on extra siinä extra-levyllä, että ei se huono määrä extroja oo kyllä. Mutta vähän kyllä niinku ehkä pettymys se, että niinku sellaisenaan niinku tuodaan toi. Mutta olisi voinut nyt varsinkin kun Indiana Jonesin 40-vuotisjuhla olla, niin ehkä jotain uutta tuoda ja portata niinku nää, vaikka toinen extra-levy tähän rinnalle, missä olisi ne kuvakallerit tällä ja vaikka archival materiaali, vaikka semmonen. Ja sitten niin olisi tietysti voinut ehkä joku Indiana Jones Legacy, joku semmonen, niin sen vaikutus niin kaikkeen kulttuuriin. Indiana Jones Video Games, jotain tämmöstä niin jotain. Ja ehkä joku, niin kuin, tiedätkö, jos ei niitä kuvagallerioita, niin vittu, hei, miksei tässä voi olla joku semmonen, tiedätkö, niin kuvagalleria booklet, tiedätkö? Jotain tämmöistä, jotain spesiaalia. Mutta hei, it is what it is. Ja siis tosiaan niin kuin sanottu, näähän on julkaistu sitten, ainakin nämä vissiin 3 ensimmäistä. Mä en tiedä, onko tää tullut tää Kristallikallio tätä nauhoittaessa vielä. Niin on julkaistu sitten se siis niin kuin standalone 4K-setteinä. Mutta niistä taas sitten tietäkää se, että niissähän tietenkään ei sitten extra-levyä, että vittu kun on vaikeeta. Niin kun olisi kerralla tehnyt hyvän paketin tästä. Pistäkää alkuperäiset taiteet tähän ja niin kun kunnon kovakoppanen boksi siihen, vihkonen mukaan ja siis niin kun alkuperäiset kuvataiteen, niin se olisi kerralla saatu siinä porkkiin. Mutta semmonen kyllä tulipa taas juteltua tässä kyllä. Mä ajattelin, että tästä tulee tosi nopea, kun mä oon puhunut näistä jo niin paljon, mutta eipä muuten tullut. Saa taas kuulua vaikka kuinka kauan aikaa, mutta hei. Anna sä sun mielipitees Indiana Jonesista ja onko sulla 4K Ultra HD paketti vai aiotko vielä jatkaa niin pitää hyllyssä tätä Blu-ray-boksia vai kenties vanhaa kunnon DVDtä, jossa siis on kaikista eniten extroja kyllä. Pistä kommenttia, paina tykkää jos tykkäät 4K6 ja tykkäät Videospacesta ja tilaa muuten kanava, jos et on muuten vielä tilannut sitä. Ja todellakin hei, minä kiitän todella paljon, että jaksoit katsoa tämän mammuttimaisen höpötyksen tänne asti ja siis todellakin toivotan sinulle oikein hyvää elokuvailtaa sitten. Ville menee katsomaan, ei Indy, vaan jotain muuta. Ville katsoo jotain muuta, eikä Indyä katso ainakaan vähän aikaan. Paitsi joskus.